Miksi ne nousee jo pintaan? Niitä olisi pitänyt jo tulla. Aika tuntuu nyt vaan odottaessa pidemmältä. Ne on varmasti kunnossa. Tulee ihan kohta pintaan. Tällä kertaa teillä kävi tuuri. Mutta jos te millään tavalla autoitte Eevaa pakenemaan, niin te myös vastaatte siitä. Kuulostaa ihan sun hullulta mummalta. Anni ei sentään yrittänyt tappaa ketään. Se oli onnettomuus. Te ajoitte mua takaa. Nadia itki, mä joudun paniikkiin. Säästä selityksessä. Sä ammuit mun isää, pakenit vankilasta. Ja saatot hengenvaaraan oman lapsesi ja mun työparin. Ala kuule valmistautua siihen, että sä istut täällä todella pitkään. Se ei ole sun päätös. Ei niin, mut sillä ei ole mitään väliä. Sä et näe Nadiaa enää ikinä. Onnistut sitten kusettamaan mua. Ja niittaamaan tajun kankalla ihan kirjaimellisesti. Ei mun ollut tarkoitus satuttaa sua. Mä vaan luulen, ettei kukaan usko enää mun syyttämään. No mä halusin uskoa. Mutta ette sen enää tiedä, mitä ajatella. Mä oon syytön. Mä en tiedä, mitä mä voisin ikinä korvata sulle.